5. Pirun pitkä vasen nopea kiristyy. Ja pitkä paha oikee. Pitkä K oikee kiristyy. Ja K vasen plus 5. Pitkä K vasen 100. Vasen nopea plus 3 hae pitkä serpu oikee kiristyy vähän. 3 pitkä vasen eri. 3 helppo oikee, 4 pitkä oikein nopea. 5 hae vähän pitkä vasen nopea plus. Jatkuu vasen eri. 7 K oikee heti lyhyt vasen nopea. 3 oikee eri kiristyy. Heti vasen nopea kiristyy. Oikee nopea plus, K vasen kiristyy. 3 pitkä oikee nopea plus, vasen eri. 3 lyhyt oikee eri, vasen täys. 5 nyppy vasemmalle 10 serppo oikee aukee. 5 vasen nopea heti oikee nopea miinus. 2 pitkä vasen eri plus, 100 huomio risteys, serpo vasen aukee. Vasen täys, 120 helppo oikee plus. 7 pitkä helppo oikee aukee, 8 huomio hae pitkä K vasen plus ja pitkä K oikee plus aukee, vado sisään. Nyppy oikealle 6, huomio lyhyt K vasen miinus aukee. 120 oikee täys miinus. 100. Huomio. K oikee miinus kiristyy heti lyhyt K vasen miinus. Oikee eri plus. Ja piru pitkä helppo vasen yli nyppylä 5. Nyppy oikee täys. 8 lyhyt vasen eri plus, kivi sisällä aukee, 120, lyhyt helppo oikee. Ja pitkä nyppy vähän vasemmalle 3, pitkä helppo vasen sumppuun.
paha oikee aukee vähän hiekkaa. 7. Huomio hae vähän pitkä vasen nopee miinus. Sumppuun. 2. Pitkä K vasen sumppuun. Ja vasen ja lyhyt K oikee. Heti pitkä K vasen miinus kapee. Ja piru pitkä oikee nopee plus helppo alku. Kiristyy vähän. Heti pitkä vasen nopee plus. Ja huomio 3 pitkä paha oikee. Ja vasen eri. Ja oikea eri tosi kapea. Heti tosi pitkä vasen eri. Kiristyy pahasti sumppuun. Ja huomio oikee 6. Paha oikee levenee. 2. Lyhyt helppo oikee. 4. Piru pitkä vasen nopee. Heti piru pitkä oikee nopee plus. 8 huomio. Vasen jatkuu pitkä vasen nopee miinus sumppuun. 4. K oikee miinus. Ja paha vasen risteys. 7 huomio. Vasen ja pitkä paha oikee kanto ulkona. Vasen täys 7. Vasen täys yli nypyn pidä sisällä. Heti lyhyt helppo oikee varo sisään. Ja lyhyt helppo vasen. Huomio heti hyppy eri. Ja hyppy vähän oikealle eri. 3 hyppy eri. 5 hae. Lyhyt vasen eri alas. 15 huomio K oikee miinus vetee. Heti pitkä paha vasen. Oikein nopea plus 3 hyppy oikealle eri sumppuun varos sisään. Oikein täys 180, oikein täys 140. Helppo vasen plus. Heti huomiolla pitkä oikea eri plus. Ja hae vähän pitkä vasen eri kiristyy. 2 piru pitkä K oikee plus. Ja vasen täys. Ja pidä vasemmalla 420. Sikaani huomio. Nyt. 100 tultu. 150, 200, 250, 300. Oi lyhyt oikee nopee. Heti pitkä paha vasen. Oikein 200. Tosi pitkä K oikee kiristyy. Ja vasen täys. 120. Huomio nyppy 8 pitkä vasen nopee. Ja tosi pitkä K oikee plus aukee vähän. 300. Huomio. Pitkä oikee nopee sumppuun. Paljon. 300. Heti pitkä vasen nopee plus. 4. Pidä vasemmalla tupla huomio. Tiukka serpo oikee. Tosi kapea portti. 120. Pitkä oikee nopee miinus. Vähän soraa. Heti pitkä vasen nopee. 3 lyhyt vasen nopee plus. Ja lyhyt oikee nopee miinus. 6. Huomio paha vasen aukee. 4. Soralle vasen eri. Heti pitkä K oikee plus. Vasen täys 120. Oikee asfaltille